Terve! Olet täällä vissiin, koska sinua kiinnostaa Honkai Star Railin uusin hahmo, jokahan on, kuten kuvassa näette, Anaxa. Yeah! Anaxagorashan on 5 tähden erudition hahmo, eli siis AOE:hen perustuva. Viimeisin erudition hahmo, joka saatiin, oli Madame Herta, ja siitäkään ei ole loppujen lopuksi kovin kauan. Ja monilla varmaan on Herta, koska tämäkin on ollut melko hypetetty hahmo, ja onhan tämäkin erityisen vahva. Joten kannattaako juuri sinun pullata Anaxaa enää tässä vaiheessa? Ja vastaushan on... Ehkä? Nimittäin, Anaxa on myös todella vahva erudition hahmo, mutta toisin kuin Herttaa, tätä voi käyttää useammassa tiimissä. Ja mun mielestä näistä 2 hahmosta tää tulee ikääntymään paljon paremmin. Ja syy on tietenkin tämän passiveissa ja pelityylissä. Sä voit siis käyttää Anaxaa main DPS-nä tai sub DPS-nä toisen erudition hahmon kanssa. Ja hän saa eri buffit riippuen tiimistä, jossa pelaat tätä. Jos pelaat Anaxaa solo eruditionina, eli hyperkäddönä, niin hän saa vaan 140% crit-damagea. Niinku tosta vaan 140% crit-damagea. Mulla on vittu hahmoja, kellä ei edes oo 140% crit-damagea. Ja jos sitten runnaat tätä toisen erudition hahmon kanssa, niin kaikki vaan saa 50% enemmän damagea. Niin tästä tulee periaatteessa supportti samalla. Mutta tekee myös todella hyvää sub-DPS-damagea. Ja se siitä näkee jo, että tätä tullaan käyttää tulevaisuudessakin jo toisen erudition hahmon kanssa. Ja helkkari kun alkaa kuulostaa tyhmältä toi sana, kun mä hoen sitä koko ajan erudition jo. Sanotaan nyt AOE. Tosi tässä on kuitenkin AOE-hahmoja, jotka ei oo erudition. Ja silloin tän passille ei oikein brokkaa. Joten muistakaa se. Myös jos teitä löytyy jo toinen todella vahva erudition hahmo, niin te voitte vaan käyttää tätä nyt sen supporttina. Tai, joka on mun mielestä kiinnostavampaa, käyttää Anaxaa hyperkärryä, jossa hän toimii todella hyvin myös. Kun Anaxa ekaa kertaa liikattiin ja porukka näki tän beta-gameplaytä, niin kaikki oli se, hei helvetti, tämähän on ihan paskahahmo. Mikä vittu tää on? Tää on huonompi kuin Jade. Miksi kukaan käyttäis tätä? Mutta Hojo päätti yllättää ja buffasi tätä ihan helvetisti. Nyt Anaxa on... Ei oo ehkä yhtä vahva kuin Castoris tai Mydei, mutta se on todella vahva hahmo. Ja todella hyvä juuri sinun accountillesi. Kohta me menen gameplayhin ja sitten lopussa näytän vähän tiimejä, missä tätä voi pelata. Nimittäin niitä on todella paljon. Ja mitä enemmän hahmoja julkaistaan, niin Anaxaa voi pelata niidenkin kanssa sitten. Noniin, kattokaa kun mä tuhoon tän artifactin. Noniin, nyt 4 kertaa crit damage, ei kun 3 kertaa crit damage, 1 kerta vittu ton crit rateiin. Come on, let's go. Kattokaa, tästä tulee paras vittu biissi ikinä. Oho! Ois se huonomminkin voinut mennä. Kyllä kelpaa. Ehkä meni yhden kerran liikaa tuohon vitun defenseen, mutta antaa olla. Otetaan nyt tämä. On tää parempi kuin tää edellinen. Noniin, nyt olet saanut Anaxasi ja haluat tietää, miten tämän puillataan oikein. Anaxa on sillä aika simppeli hahmo. Anaxan skilli on Veltin tyylinen bounce, mutta tää ampuu paljon enemmän noita luoteja. Eli ei tarvii pelätä sitä, että sä missaat noita vihollisia. Ja Anaxan kittihän toimii todella paljon noiden weaknessien ympärillä. Eli simppelisti, kun sä osut vihollisia, sä annat sille jonkun random weaknessin. Ja tyyliin 1 rotationin jälkeen niillä on jo kaikki weaknessit, jonka jälkeen sä pystyt maksamaan Anaxan damagen. Ja tässä pitää huomioida, että mitä enemmän vihollisia kentällä on, niin sitä enemmän damagea Anaxa tekee. Sen takia sen multiplayerit näyttää niin lovilta tässä. Myöskin saat spämmättyä aika usein tätä. Esimerkiksi kun sulla on noi kaikki weaknessit, sä ammut sitä kerran vaikka sun skillillä tai basic attackilla, niin se ampuu heti sen jälkeen uudestaan. Todella spämmäävä kitti tällä. Ja loppujen lopuksi tekee aika helvetisti damagea, kun sä saat tän toimimaan. Ja mitä relikkeihin tulee, itse tykkään käyttää Scholar-settiä, koska tuntuu, että nykyään jokainen DPS käyttää tätä. Farmasi on Mydeille tätä, Hertalle, oli niitä varmaan jotain muitakin, saatoin Argentillekin antaa, kyllä. Ja tää on todella paljon vörtimpi farmata just tätä, koska sulla todennäköisesti on myös Sunday, joka käyttää toista settiä siitä samasta domainista. Toinen todella hyvä setti on tämä, Genius of Brilliant Stars. Aluksi saatat miettiä, että mitä helvettiä, tämähän on Quantum-setti. Miksi mä haluaisin antaa tämän mun Wind-hahmolle? No syy on tässä, tämä 4-5. Periaatteessa sä ignoraat 20% defensestä, joka on todella hyvä juttu. Ja tää toimii Anaxan kanssa niin hyvin, koska se tulee laittamaan ton Quantum Weaknessin. Joten sulla on periaatteessa koko ajan tämä 20%
Ignore Defenseä. Tää setti on hieman jopa parempi kuin Scholar-setti. Oliko jotain 4% tai 5%. Mutta tän farmaaminen ei ole niin vörttiä loppujen lopuksi, koska se toinen setti siinä domainista, en usko, että kukaan käyttää sitä tällä hetkellä. Ja sä todennäköisesti oot jo farmannut tätä settiä, joten käytä vaan sitä, missä sulla on paremmat piissit. Jostakin löytyy tästä jotkut hyvät, niin ota käyttöön. Se on Anaxan paras setti tällä hetkellä. Ja ornamentit on aika simppeli. Rutilant Arena. Pitkästä aikaa joku haluaa tätä settiä taas, ja tää on edelleen todella hyvä setti. Ja Anaxalla on se juttu, että sä haluut tälle oikeesti todella korkean crit ratein, niin sä tulet saamaan tän. Anax haluaa oikeastaan paljon enemmän crit ratea kuin moni muu hahmo, koska sä et halua missata noita sen bounceja. Mä suosittelen buildaamaan 80% ton crit ratein. Itellä ei nyt oo vielä siinä, mutta mä käytän sen Santeen kanssa, joten se nyt hoitaa sen. Ja sun pitää myös huomioida, että Anaxa haluu paljon enemmän attackia kuin normaalit hahmot. Eli sun ei tarvitse välittää näistä crit damage-seteistä niin paljon juuri. Mutta jos sä saat jonkun hyvän attack-setin, niin ota se käyttöön, vaikka siinä on vähemmän crit damagea. Esim. Tässä mä oon ottanut tän käyttöön, koska siinä on ihan hyvä määrä attackia. Voisi toki olla parempi, crit statsit vähän alhaiset, mutta muista toki, että saat sen 150, niinku 140% crit damagea heti kun sä oot pelissä. Joten sun ei kannata niin paljon pelätä, että sulla on lobit crit damaget. Lyhyesti sanottuna, yritä buildaa attackia ja crit ratea mahdollisimman paljon. Speedia toki myös, speed bootsit, käyttäkää niitä. Yritä ainakin hommata 2800-3000 attackia Anaxalle. Niin sitten sulla on hyvä buildi. Crit rate, siihen 80%, crit damage voi olla alhaisempi, mutta mitä isompi sen parempi. Sä kuitenkin menetät valueen, jos sä laitat liikaa crit damagea tälle. Ja nyt päästään Eidolon osioon. En tiedä, tuleeko moni hyötymään tästä mitään, mutta Eidol on 1, erittäin hyvä. Vähennä targettien defensiä 16%, todella iso attacking increase tälle. E2, toinen todella iso damage-piikki tälle. All time pressia. Eli teet vain damagea taas vihollisia, toisin sanoen. E3 ja E5 aika tylsiä skilliä ja muuta paskaa plus 2 leveliä. E4 on taas todella hyvä. 30% lisää attackia ja se stäkkää vielä 2 kertaa. Tää on todella hyvä Eidoloni. Yleensä Eidolon 4 vaikuttaa aika tylsiltä, mutta jos sä vedät laittaa tähän hahmoon rahaa, niin Eidolon 4 tai Eidolon 2 on hyvät pysähtymispisteet. E6 on kanssa aika simppeli, todella paljon lisää damagea, mutta omasta mielestä vähän tylsä kuitenkin E6. Ei todellakaan huono, todella hyvää jopa. Periaatteessa vaan saat enemmän damagea Anaxalle. Ja sitten molemmat on passiivet on samaan aikaan käytössä. Eli puhutaan siis, missä se on? Tässä. Ja se on mitä tiimiä runaat, sulla on aina toi 140% crit damage ja 50% enemmän damagea kaikilla hahmoilla. Eli toikin on todella hyvä damage-piikki. En kuitenkaan itse menisi just E6 tällä. Mutta mikäli olet top 1 Anaxa-simppi ja haluat sen, niin siitä vaan. Tämä on erittäin broken. Mutta ilman Eidolonejakin Anaxa on jo todella vahva hahmo. Ja niin, unohdin mainita Lightconeit. Anaxan oma Lightcone, tää on vittu ällöttävän hyvä. 60% enemmän damagea tosta vain, vähän energy regenerationia. Anaxalla on jo muutenkin todella spämmättävä ulti. Joka runilla sul pitäisi olla 1 ulti. Ja tää Lightcone auttaa siinä varsinkin. Myös lisää defense decrease, joka on aina niin helvetin hyvä juttu. Ja sehän on jo valmiiksi tässä. Kun mitä enemmän sä laitat niitä weaknesseja, niin sitä enemmän sä ignoraat niiden defenseä. Eli jos sulla on se Lightcone, Eidol on 1 ja tietty toi passive, niin laskekaa itse, että paljon siinä oikein menee. Mutta mikäli ette halua Lightconea, Anax on myös todella hyvä free-to-play-hahmo, koska tälle löytyy paljon hyviä Lightconeja. Yksi on juuri tästä eventistä, minkä saat vielä tällä hetkellä. Siinä. Tää on periaatteessa tehty Anaxalle. Free-to-play Anaxalle siis. Tämä on kans todella hyvä. Tästä saa attackia, juuri sitä mitä se tarvitsee. Joten mikäli ette halua jotain 5 tähän Lightconea, niin käyttäkää tätä vaan. Tää on todella hyvä. Mikäli on käynyt huonosti Lightcone-bänderin kanssa, niin kyllä Himekonkin oma on hyvä tälle. Tässäkin saa attackia. Anaxeus haluu sitä. Tää on parempi kuin tää free-to-play jopa. No onhan se 5 tähän niin parasta ollakin.
Ja jos on Hertta-simppejä paikalla ja haluatte vähän jakaa sen Lightconea, niin Hertan Lightcone on kans todella hyvä Anaxalle. Itsellä ei nyt sitä ole, niin en pysty näyttämään sitä. No niin, nyt ollaan puhuttu tarpeeksi. Nyt mennään itse siihen gameplayhin vähäsen. Että mitenkös tämä Anaxa toimii ja miten tän tiimit toimii. Itse on nyt tehnyt tällaisen tiimin heti alkuun. Ruanmei on nyt tällä hetkellä ilmanen hahmo, niin se varmaan löytyy monilta. Vaikka tää on pääosin break bufferi, niin tää antaa kaikkea muuta, mistä Anaxa just hyötyy, kuten all tai pressia. Jos löytyy eidoloneja, niin lisää defensen vähennystä. Sun muuta. Remembrance ja Trailblazer on ilmanen, joten se löytyy kaikilta. Tää on todella hyvä hahmo. Tätä kannattaa käyttää melkein jokaisen uuden hahmon kanssa. Ja sunnuntai. Sunnuntai toimii jokaisen kanssa melkein. Joten mennäänpä sitten testaamaan tätä tiimiä heti alkuun. Aloitetaan suoraan Trailblazerin ultilla. Saadaan heti tämä memi-rotta tänne. No niin, Anaxa tuppas sieltä. Vetää nyt ilman Sunday-supporttia heti alkuun. Papapapau! Sitten toinen sitten perään. Kuten huomaatte, aluksi ton damage ei oo niin korkea. Mutta mitä enemmän sä laitat noita weakness-juttuja, sitä korkeammaksi tää tulee. Ja nyt kun sä käytät ultin, huomaatte, että viholliset vähän jähmettyy. Ja siinä, nyt näette vihollisilla tämän. Anaxa tekee nyt enemmän damagea näihin. Ja kun ootte käyttää skillin tai basic attackin, se hyökkää vielä toisen kerran heti perään. Tää oli myös huono ottaa nää viholliset vastaan, koska nää ottaa vähemmän damagea tässä. Mutta Anaxahan ei semmoset kiinnosta. Nyt voidaan käyttää Sundayn ultimate. Ja sitten nyt ammutaan 2 kertaa näitä skillillä ja niiden pitäisi kuolla. Nonne. Tässä myös huomaatte, että toi missaa aika paljon krittejä. Tän takia oikeesti kannattaa laittaa sitä crit rateä tuohon hahmoon, koska sä et halua, että Anaxa missaa niitä. Eli 80% crit rateä. Yllättävän tärkeä tällä hahmolla. Oma buildi nyt ei oo mikään paras vielä tälläkään hetkellä. Näyttää muuten todella odolta nähdä nää viholliset noin monella weaknessillä. Toi vaan menee tossa. Ne ei oo vissiin oikein suunnitellut tätä. Ehkä kellään viholliselle ei oo ollut tarkoitus olla näin montaa weaknessia samaan aikaan. Joten tää on ihan hauskan näköistä. Näin. Bravaa varianttia. Mikäli ei Ruanmei nappaa. Todella hyvä. Yksi todella hyvä bufferi kans on Xiao Xiao. Mä tykkään käyttää tätä melkein kaikkien kanssa. Mikäli sulla on tää, niin suosittelen. Ja jos sulla löytyy tänne E1, tää on parempi jopa kuin tämä hahmo. Sä et tarvii enää true damagea, jos sulta löytyy Xiao Xiao. Ja varmaan mietitte, miksi mä käytän 3 supporttia enkä yhtään sustainia. Anaxa pystyy periaatteessa pelaamaan ilman yhtäkään healeria tai shielderia. Koska tän kitti auttaa just tätä hidastamaan vihollisia, tai niinku jähmettämään vihollisia. Ja spämmäämään noita sen attackeja, ettei ne saa edes vuoro ollenkaan. Mutta vähän vaikeimmissa endgame-eventeissä saatat haluta jonkun supportin tähän. Korvaat vaikka toisen näistä haamoista tässä. Sandayta sä et yleensä halua korvata, mutta kyllä sä pystyt ilman Sandaytakin vetää. Samalla tavalla otetaan RMCn ultilla. Vetää Anaxa eteen. Nyt käytetään Xiao Xiaon ulti heti alkuun, et saadaan heti lisää damagea. Nyt vetää tää heikompi hyökkäys. Se riittää näiden tuhoamiseen melkein. Nyt annetaan vähän crit rateä ja sit olikin loppu noin. Nyt vetää eka ulti, jähmetään noin tästä. Nyt jos kävi huonosti, koska nyt me joudun ottaa, että nää kaikki hyökkää vuorotellen. No niin, nyt kokeillaan sitä sustainin kanssa. Ruoka on mun mielestä todella hyvä kans tällekin. Mutta sä voit runnaa totta kai Aventuriniin. Tätähän ei oo pitkä aikaa nyt nähty, koska nämä uudet hahmot ei oikeesti halua noita sieltä. Ja toinen hyvä myös Fuxuan, jos sut puuttuu crit rateä. Gallagher, yksi parasta 4 staadeista. Tämäkin on mainio lisä tähän tiimiin, jos ei muita löydy. Myös jos Linksa löytyy, niin se on vaan periaatteessa parempi Gallagher,
joka saattaa olla myös paras sustain tällä hetkellä Anaxalle. Noniin, annas vähän sitä hiiliä. Noniin, nyt Anaxa vetää heti eteen. Nyt mä vähän trollaan, koska mä käytän Sundayn ulti, kun täällä on valmiin ulti, mutta mä haluan säästää sen nyt seuraavalle runille. Ja Sunday ehtii sinänsä varmaan jo 100 toisen. Vedään toinen skill perään. Tuotaan nää, oho, semmonen. Nyt päästään implinttaan nää kaikki weaknessit. Noniin, Testomanis hoituu heti paremmin, koska näillä ei oo sitä pulssit damage reductionia. Ja nyt meidän pitäis saada 2 kertaa hyökättyä. Tai sitten ei, koska mä en osaa laskea. Noniin, nyt sillä on kaikki weaknessit. Mä haluan nähdä miten Anaxa pärjää yhtä vihollista vastaan, koska tää ei saa nyt mitään buffeja, koska tässä on vain yksi vihollinen. Muistakaa, tää saa enemmän buffeja, mitä enemmän vihollisia on kentällä. Ja noniin, siinä näette miksi crit rate on tärkeetä. Paljon sulla oli crit ratea, kun sä missasit? Jumalauta! Mutta nytte, katsotaan paljon sitä skilli tekee damagea. Ilman mitään niitä skill buffeja. Yllättävän hyvä erudition hahmos, joka missasi taas yllättävän paljon krittejä tossa. Noniin, uusi yritys. Nyt käytetään heti ulti alkuun, koska tää saa ultin niin nopeeta, voitte spämmätä sitä melkein heti kun saatte sen. Turha sitä säästää. No niin, se on jo puolesvälis melkein. Pau. No ei tee nyt vielä paljon damagea. Ja nyt kun implantetaan kaikki weaknessit, se ovat luodit kyllä tuhoon nää. Ja nytte, älä missaa niitä krittejä. Laitetaan hitaalle nähdä monta kertaa tää missaa nää bounceet. Pau. Ja siitä toinen perä. Tästä näkee, kun tää toimii, tää on erittäin hyvä erudition hahmo. Kun tää tekee single targettiikin noin hyvin damagea. Pakko kyllä myöntää tätä. Oh. Tää on kyllä yksi tyydyttävimmistä skilleistä koko pelissä toi. Kun sä näet vaan miten noi luodit bouncailee ympäriinsä ja kuule sitä kritin ääntä. Erittäin tyydyttävää gameplaytä tällä. Ja nonni, nyt ei oo skill pointteja, mutta ei hätää, koska meillä on tää hacker ja ability. Ja nyt voidaan vihdoinkin kokeilla tätä dual DPS-nä Hertan kanssa esim. Herta on nyt tällä hetkellä Anaxan kanssa paras erudition hahmo, joten näitä kahta varmaan käytetään eniten yhdessä. Toki on muitakin vaihtoehtoja, jos teiltä löytyy Jade on mainio. Jingyuan en välttämättä suosittelis, mutta kyllä sekin toimii. Jingyuan on nyt buffattuna aika hyvä. Argenti, vähän sama juttu, mutta heikompi kuitenkin. Rappa on sellainen hahmo, mitä mä en suosittelis tän kanssa. Rappa on todella hyvä sen omassa break-tiimissä, mutta siinä tiimissä ei oo nyt Anaxalla just tilaa, joten en suosittele Rappan kanssa käyttää. Mini-hertta. Pure Fictionissa tää voi toimia, jos sulla on Anaxa main DPS:nä, mutta siinä vaiheessa mä suosittelen käyttää jotain muuta erudition hahmoa, jos sä haluat kerran ottaa Anaxalta pois sen 140% crit damagea. Joten tällä hetkellä musta tuntuu, että nää kaksi on parhaat yhdessä, jos haluat pelaa Anaxaa sub-DPS-nä. Sunday voit tässä vaihtaa onkin muu, koska se ei pysty buffaamaan noita molempia, mutta edelleen Sunday on niin hyvä, että se toimii. Melkein suosittelisit tätä varianttia. Ja voit jopa, riippuen mitä modea pelaat, niin sä voit nyt korvata sun sustainin tälle. Pelataan vaikka tälle 2 bufferilla ja 2 DPS:llä. No niin, tässä voi oikeastaan valita kumman näistä ottais. Kumpi ansaitsee memin supportin tällä hetkellä? Me nyt aloitetaan Anaxalla. Mä vedän sillä nyt tällä hetkellä sub-DPS:nä tässä. Hommataan sille ulti nopee, tuhotaan nää kaikki. No niin, sub-DPS onkin main DPS melkein. No, Herttakin saa oman vuoronsa. Ja nytten Hertta voi tuhota nää loput, mutta huomaatte, nää kaksi toimii duona aivan mainiosti. Molemmat tuhoaa vuorotellen näitä veivejä. Kuten huomaatte, me ei tarvita tällä hetkellä sustaineja, koska nää tuhoaa nää niin nopea hidastaa. Hidastaa noita muutenkin. Ruoan me ei periaatteessa auttaa myös hyvin, koska nää on kerran jo breikattu ja ne yrittää liikkua, ruoan me ei taas jäädyttää ne.
Jumalauta. Silloin kun se bouncea hyvin, niin se toimii. Se toimii. Hyvä, me vielä voi lyödä. Lähdetään vuorostaan Hertalle vuoro. Herta voi siivota nää. Jumalauta. No 50% damage buffi, mitä myös Anax antaa, sen oikeesti huomaa tässä. Herta on jo valmiiksi todella vahva hahmo, mutta nyt tässä tiimissä se on vielä vahvempi. Ja Anaxa nyt on totta kai todella hyvä. Ja Anaxa nyt hoitaa oman osuutensa todella hyvin. Pau. Ja uudestaan, jumalauta. Ja nyt sivotaan tää veivi Hertan kanssa. No niin, Herta ei petä. Tää on myös hyvä Anaxassa, että Jason mitä vihollisia siellä vastassa on, se voit aina ottaa sen messiin, koska weaknesseille ei oo enää väliä. Tää on niinku Silverwolfi, mutta steroideissa. Me voidaan päättää mitä weaknesseja niillä on, eli siis kaikki. Ja tää bossi saattaa hieman aiheuttaa ongelmia, koska Hertta on aika lovina, mutta ei sillä väliä. Jos lämmätään edes skillejä, niin se ei kai me selvitä tästä. Tässäkin tiimissä periaatteessa Sante voisi olla paremmin kuin toi Ruanmei nyt. Niin saadaan spämmättyä enemmän Anaxan skillia ja viholliset ei periaatteessa saa ollenkaan vuoroa. Mutta nyt harmis kävi tälleen. Ja vittu tää skilli on niin lifesaver, jos sulla ei ole noita skill pointteja. Ja nyt saattaa Hertta kuolla, mutta onneksi löytyy tää häkkeri-hahmo tuolla sivusta. No se ei nyt paljon auttanut. Kävi harmisesti tälleen. Niin tätä vihollista vastaan olisi käyvä olla se joku susteini, joku luoka. Se ei nyt kuitenkaan ihan liikaa menetä siellä damagea, koska nämä kaksi pystyy kärrään aika hyvin. Ja nyt olisi kokeilla tätä varianttia tässä. Nyt muuten mietitään yksi juttu. Jos mun toinen erudition hahmo on kuollut, saanko mä sen Anaxa 140% krittomake buffin? Siltä hieman vaikuttaa. Jota jos on... No, ei oo tuo. Sitä ei vissiin näy täällä erikseen. Vähän randomia, että mitkä buffit täällä listassa näkyy ja mitkä ei. Mutta hyvä tietää, että jos joku rupee vituttaa, niin anna se vaan kuolla ja Anaxa hoitaa loput. No tää runi ei nyt mennyt mitenkään parhaiten, mutta tällaisissa tilanteissa mä suosittelen, että laittaa jonkun susteeni vaikka tähän, korvaat toisen näissä sun supporteissa, tai siis buffereista. Anaxa ja Hertta hoitaa ihan hyvin kahdesta, ja se on mitä sä tunnet sinne. Mutta lopuksi yhteenveto vielä Anaxasta. Anaxa ei oo yhtä vahvaa kuin esim. Castoris tai Mydei, ja aika moni varmaan pullas jo nämä kaksi hahmoa, joten jos missaat Anaxan, ei huolta, se kyllä tulee takas joku päivä. Mutta Anax on todella hyvä erudition hahmo. Ja tämä hahmo tulee ikääntymään paremmin kuin moni muu hahmo, koska tää tulee... Siinä vaiheessa kun tulee uusia erudition hahmoja, mitkä on vahvempia kuin tämä, niin Anaxasta voi tulla vaan ja sub DPS, buffaa itseään ja sitten sitä uutta hahmoa. Joten silleen hyvä olla myös tämä hahmo. Ja erittäin mainio Pure Fictioni just samalla tavalla kuin Hertta. Ja muut erudition hahmot, ne on aika lailla tehty modea varten. Joten, mikäli tykkäät Anaxasta, tai sulla ei muuten vaan hyvä AOE-hahmoa, niin tässä on hyvä vaihtoehto. See ya!